Joo, mä sanon sen verran, että mä en ole kertonut Tonille mitään, mitä mä tuun puhumaan. Toni kertoi tämän aiheen mulle ja pyysi mukaan tähän. Ja tämä, mitä mä nyt puhun, tämä on niin pimeä. Tämä on niin pimeä, kamala, kauhea aihe ja tulee niin pahoja asioita, kun keskitytään vähän, mitä sieltä löytyy. Niin sen takia mä ihan lyhkäisesti sanon, että me saadaan kiittää Herraa Jeesusta, Raamatun Jumalaa, Isän nimessä, siitä, että Jeesus on kuollut ristillä ja vuodattanut verensä syntien anteeksi saamiseksi. Ja jokainen, joka tunnustaa syntinsä ja uskoo Herraa Jeesukseen, niin saa syntinsä anteeksi kaikki sen elämän ja yhteyden elävää Jumalaa. Ja sitä kautta tulee sitten tuntemus, ymmärrys, rakkauden totuuden kautta siihen, että mitä tässä maailmassa oikein on, mikä on Jumalan tahto, mikä on totta, mikä on valhetta ja sillä tavalla. Mutta mä oon tämän otsikoinut, että vapaamurrit, saatanan palvonta ja uusi antikristillinen maailmanjärjestys. Ja mä yritän tässäkin mulla on aika paljon asiaa, mutta mä yritän, että sen taisi mahdollisimman lyhkäisesti tai nopeasti. Ei tätä kyllä ihan heti nopeasti saa, mutta käydään tätä läpi, mitä me löydetään tästä. Ja ennen kuin lähden tuomaan näitä asioita esille tässä, niin tästä vapaamuuraruudesta, niin tämä nyt ei ole kaiken kattava asia, mutta tässä on aika paljon sellaisia vapaamuurareita, jotka on historiassa kertonut vähän siitä, mitä siellä oikeasti niin kuin on, ja perustuu aika paljon siihen. Mutta tämmöinen ylimmän asteen 33 asteen vapaamuurari Albert Pike, hän sanoo kirjassaan Morals and Dogma, että vapaamuuraruus salaa mysteerinsä kaikilta paitsi mestareilta ja viisailta ja käyttää vääriä symboleja johtaakseen harhaan kaikki ne, jotka ansaitsevat tulla harhaan johdetuiksi. Eli vapaamuurarit laittaa aika paljon väärää tietoa liikenteeseen itsestään monista asioista sitä varten, että ne pystyy sitten parhaalla mahdollisella tavalla heidän näkökulmastaan viemään sitä omaa agendaansa sitten ja tekemään sen maailman vallotuksen, mitä he yrittää, mikä kohta tulee sitten niin kuin esille. Mutta sitten kun me lähdetään tutkimaan tätä, niin vapaamuuraruudessa on 7 sakraa. Ja sä kuulit ihan oikein, että kun sä aina ajattelet sitä, että puhutaan jostakin jookasta, hindulaisuudesta, että puhutaan sakroista, niin vapaamuuraruus opettaa sakroista ja monet muut tämmöiset mysteeriuskonnot 7 sakrasta. Ja Raamattu sanoo, että 7 on, tai me nähdään Raamatusta, että 7 on Jumalan täydellisyyden luku ja Jumalan täydellisten tekojen luku. Ja sen takia sitten saatana laittaa tällaisen oman 7 järjestelmän, valheen seitsikon, jonka kautta sitten eksytetään niin kuin ihmisiä näiden 7 sakran kautta. Ja tässä lukeekin, että itämaisissa uskonnoissa on 7 sakraa, jossa kundalini henki, eli tämmöinen kundalini voima, kundalini käärme, niin se lähtee kiertäytymään, nousemaan 7 sakran kautta sitten ihmisen tonne mieleen, aivoihin, ja sitä kautta tuo valaistumisen, eli valehtelee sitten ihmiselle. Ja vapaamuurit etsii valaistumista kiipeämällä ikään kuin Jaakobin tikapuita vapaamuurareiden asteiden mukaan ja kautta, kunnes he saavuttavat sen valaistumisen. Valaistuminen tapahtuu, kun he saapuvat 7 sakran kautta 31-33 nikamille. Selässä on 33 nikamaa. Ja sitten, kun se on saavuttanut tämä niin sanottu sakran valaistumisen kundalinin käärmevoima, on noussut sinne 33 nikama-asteeseen, niin sitten heille valehellaan, että siinä kohtaa vapaamuurari muuttuu niin sanotuksi Jumalaksi. Ja se on sen tarkoitus. Ja muista tämä, mitä sanon, koska sitten lopussa katsotaan vähän Raamatun valossa tätäkin kohtaa. Ja sitten tässä 33 asteessa saatana on saanut kokonaan vapaamuurarin valtaansa. Silloin tämä koko kundalinin voima, käärmevoima, saatanallinen petos, niin se aktivoituu näissä niin kuin täydellä voimalla. Jokainen ihminen on ilman Jumalan pelastusta Jeesuksessa, synnin ja saatanan orjuudessa, mutta sitten on myös tällainen niin kuin
että ihminen tietoisesti antautuu saatanalle, koska suurin osahan ihmiskuntaa on synni- ja saatanan orjuudessa ymmärtämättä, tietämättä siitä, että ne on sillä tavalla petetty. Mutta vapaamuurarin mestariasteella sitten ne antautuu jo palvomaan tätä saatanaa. Siitäkin tulee sitten vähän myöhemmin tietoa. Vapaamuurareiden kundalinin voima vaikuttaa ensimmäisellä asteella naispuoliseen idakanavaan ja sen voiman feminiiseen puoleen. Ja sitten he uskoo, että tässä kohtaa he saa voimaa hallita tunteita ja intahimoja. Ja toisella asteella vaikuttaa miespuolinen Bingala-kanava, eli maskuliininen puoli, jonka uskotaan antavan kykyä hallita mieltä. Ja sitten kolmannella asteella tulee puhdas henki, eli todellisuudessa saastainen valheen henki, eli sushuma-energia, sushuma-kanava, joka aukaisee tien korkeudesta tulevalle puhtaalle hengelle, joka on todellisuudessa saatanan demonihenki. Paha saatanallinen voima ottaa vapaamuurarin tässä vaiheessa kokonaan haltuunsa. Ja sitten tämä kundalini voima, kundalini käärme, saatanan henki, niin se toimii tässä vapaamuurarissa ihan samalla tavalla ja samassa järjestyksessä kuin paratiisissa, missä sitten saatana langetti ihmisen syntiin. Paratiisissa saatana eksytti ensin Eevan, naispuolinen feminiinisyys, ja sen jälkeen Aatami eksy, miespuolinen maskuliinisuus. Ja paha saatana sanoi tämän jälkeen, että teistä tulee niin kuin Jumala, joka tietää hyvän ja pahan. Ja sitten Raamattu sanoi, että tämän jälkeen heidän molempien silmät avautuivat, mutta se avautui synnin, saatanan, petoksen valaistumiseen, kun saatana eksytti heidät. Ja tässä me nähdään, että se mitä vapaamuuraris opettaa näille vapaamuurareille, niin se järjestys on täsmälleen sama kuin siis tämä Raamatun, mitä Raamattu opettaa syntilankemuksessa paratiisissa tapahtui, niin se järjestys on täsmälleen sama kuin vapaamuuraruudessa. Eli ensin tämä naisenergia, feminiiniys, sitten tämä mies, ja sen jälkeen sitten jumalallistuminen ja valaistuminen. Sillä tavalla saatana sitten eksytti ihmisiä paratiisissa, sen takia kun on sama valheen henki. Ja sitten tämmöinen kuin Albert G. McE, Encyclopedia of Freemasonry, eli vapaamuurareiden tämmöinen ensyklopedia. Ja tämä on tämmöinen laajennettu versio sitten, niin kertoo tällaisen vanhan vapaamuurarin legendan, joka ei ole suinkaan minun mielestäni legenda, kuuntele tarkkaa, jonka mukaan muinaisen Babylonin kuningas Nimrod oli eräs vapaamuurareiden perustajista. Eli nytten vapaamuurarilähteissä, niiden ensyklopediassa, sanotaan, että Babylonian kuningas Nimrod, josta Raamattu puhuu, josta katsotaan vähän myöhemmin, että hän on ollut vapaamuurareiden perustajista. Ja sitten tässä sanotaan tässä Encyclopedia Freemasonry, että Baabelissa olleen arvostetun ensimmäisen vapaamuurarin, joka oli Babylonian kuningas Nimrod. Ja sitten kuinka Nimrod, joka on sama kuin Nimrod, aloitti rakentamaan tornia Babylonissa. Ja hän opetti vapaamuurariutta työmiehilleen ja hänen kanssaan oli yli 40 000 vapaamuuraria. Ja sitten Babyloniassa, Mesopotamiassa, eli missä tämä Nimrod vaikutti, niin siellä oli tämmöinen Kula-niminen jumalatar-kultti, jonka uskottiin olevan tämmöinen suojelija ja sairauksien parantaja. Niin tämä Kula oli, siinä sanottiin olevan maajumalatar, äitijumalatar, Manalan jumalatar, ja sitten kuuntele tarkkaa, Kula-jumalattareen on liitetty oppi ja uskomus kosmisen käärmeen noususta. Mitä se kosmisen käärmeen nousu tarkoittaa? Tarkoittaa näitä 7 sakraa, jonka kautta sitten tämä käärmevoima, valhevoima nousee ja lopulta sitten eksyttää niin kuin ihmisen tällaiseen saatanalliseen valaistumisen tilaan. Ja sitten vapaamuuraruus opetti siitä kundalinin voimasta, saatanan valhevoiman noususta ja vaikutuksesta 7 sakran kautta. Ja tällä tavalla me nähdään, että tämä vapaamuurarin kundalinin käärmeen nousuyhteys on identtinen Babylonian kosmisen käärmeen nousemisen uskomuksen opin kanssa, koska on kyse samasta henkivallasta, joka eksittää ihmisiä hyvin samalla tavalla. Ne opit, ajatukset on hyvin samoja ja se perusperiaate. Jotakin eri sanoja voidaan käyttää, mutta se on koko ajan se sama valhe, se sama vanha valhe.
se saa vähän tämmöistä uuden näköistä pakettia, mutta se sama perusvanha valhe on siinä uudessa paketissa. Ja sitten monet ajattelee sitä, että Babylonin kuningas Nimrod oli vapaamuurari. Ja että tämä kundalinin voiman opetus tulee vapaamuuraruuteen Babyloniasta. Sitten jotkut tietysti sanoo, että ei ollut vapaamuurari, mutta me katsotaan kumminkin sitä kohta. Sitten kun vapaamuurareissa on tämmöinen kuin Nimrodin vala, eli kun tulee vapaamuurareiksi, niin siellä on myös tämmöinen Nimrodin vala, ja siihen tulee sitten tämmöinen ehdokkaan nimi, ja siinä on sitten hämäyksenä El Shadain kaikkivaltias Jumala laitettu siihen alkuun, ja tämä tulee kohta lopussa niin kuin esille. Eli sitten tässä Nimrodin valassa lupaan ja julistan, etten tämän jälkeen koskaan millään toimella tai olosuhteessa suoraan tai epäsuorasti kirjoita, merkitse, julkaise, paljasta tai tee tiettäväksi mitään osaa tai osia ammattisalaisuuksista, etuoikeuksista tai vapaamuurari, veljeskunnan ja yhteyden neuvotteluista, jota tiedän tai tämän jälkeen tehdään minulle tiettäväksi. Suuren valan rikkomisen rangaistus on henkeni menettäminen. Juhani Julin oli vapaamuurari, joka sitten kertoi niitä asioita, ja vähän sen jälkeen hän sitten löytyi kuolleena oman mönkiänsä sen mönkijän alta. Mä oon tästä kirjoittanut mun kotisivulla tästä vapaamuurari-kirjoituksessa, minkä linkkikin tässä jossakin vaiheessa näkyy. Mä en siihen mene sen enempää. Ja sitten sinne tulee se ehdokkaan niin kuin allekirjoitus. Ja sitten tämmöinen kuin Buster Paley kirjoittaa kirjassaan The Spirit of Masonry, eli niin kuin muurareiden, eli vapaamuurareiden henki. Niin se sanoo näin siinä, että kun on tutkinut asioita, että vapaamuurarius jatkaa muinaisten salaisten mysteerikoulukuntien työtä, jotka on ollut olemassa jo varhaisista ajoista asti. Ja nyt kun me katsotaan Raamatun historiaa, joka on oikea historia, niin vedenpaisumuksen jälkeinen maailma alkoi Babyloniasta, Nimrodin valtakunnasta, sieltä varhaisista ajoista asti. Ja sillä tavalla me kyetään näkemään se, että Nimrod on oikeasti ollut ensimmäisiä vapaamuurareita. Mutta katsotaan Raamattua lyhkäisesti ja sitten mennään takaisin tähän vapaamuurari-asiaan, niin me nähdään myös, mitä Toni äsken puhui, niin tulee niin kuin selkeyttä siihen, että miksi politiikassa tehdään sitä, miksi politiikassa ajetaan uutta maailmanjärjestystä, niin se tulee kohta hyvin selkeästi esille tästä Raamatusta sitten tästä vapaamuurarivalheesta. Eli Kuusille syntyy Nimrod, ja Nimrod tarkoittaa hebreaksi kapinallista, koska hän oli kapinallinen. Ja sitten mä otin Jewish Publication Society Bibleista tämän 8. jakeen luen, koska se on oikein siinä ja suomen kielessä ei ihan oikein. Että hänestä tuli maan mahtava. Eli hänestä tuli maan mahtava on tämmöinen kirjaimellinen niin kuin käännös hebreasta. Ja sitten kun meillä sanotaan 9. jakeessa 1 Mooses 10.9, että hän on mahtava metsämies, niin sekään ei ole oikein käännetty, koska tämä Jewish Publication Society Bible hebreasta englantiin juutalaiset kääntää he was a mighty hunter, tarkoittaa, että hän oli mahtava metsästäjä. Like Nimrod, a mighty hunter before the Lord, eli mahtava metsästäjä Herran edessä. Ja se on tai hunter-sana on chayid hebreaksi, ja tämä on mielenkiintoista, kun tutkitaan sitä, että mitenkä sitten Raamatun tämmöiset niin kuin tutkijat määrittelee tämän chayid-sanan, mitä se tarkoittaa, se on tosi mielenkiintoista. Ja sitten sanotaan näin, että Nimrodin valtakunnan alku oli Babel, Erek, Akkad, Kalnesinarin maassa, eli Babel, siellä Babelissa. Ja sieltä Babelista alkoi sitten vedenpaisumuksen jälkeen nämä mysteerikoulut ja sitten kaikki tämmöiset salaisuudet ja sitten tämä niin kuin nykyaikainen vapaamuuraus on sieltä lähtenyt ja sen takia siellä on myös tämä Nimrodin valaki. Ja sitten 1 Mooses 11 sanoo jakeessa 2, he löysivät lakeuden Sinearin maassa, asettuivat sinne. Ja sitten he sanoo näin, että tulkaa rakentakaamme itsellemme kaupunki ja torni, jonka huippu ulottuu taivaaseen. Ja jotkut sitten on tulkinut tätä alkutekstin valossa tai muiden lähteiden valossa, että siellä
tornissa, jonka huippu, niin siellä olisi sitten palvottu taivaan kuningatarta, joka varmasti voi hyvinkin olla totta, koska siellä palvottiin taivaan kuningattaria, jumalatteria ja tällaisia. Tehkäämme itsellemme nimi, ettemme hajaantuisi yli kaiken maan. Ja sitten Herra sanoo, katso, he ovat yksi kansa, heillä kaikilla on yksi kieli, ja tämä on heidän ensimmäinen yrityksensä, ja nyt ei heille ole mahdotonta mikään, mitä aikovatkin tehdä. Ja sitten jakeessa 8, Herra hajotti heidät sieltä yli kaiken maan niin, että he lakkasivat kaupunkia rakentamasta. Siitä tuli sen nimeksi Baabel, koska se on sekoitus, hajaannus tarkoittaa toi Baabel, koska Jumala sieltä hajotti heidät yli kaiken maan. Nyt sä näet, että mitä Nimrod ja mitä Baabelissa yritettiin tehdä, kun Baabelin torni rakentaa. Se oli sen ajan ekumeenia, se oli sen ajan globaalista, se oli sen ajan maailmanjärjestys, yksi maailmanjärjestys, missä on yksi uskonto, yksi valta, missä on tämmöinen yksi hallitus, yksi valtarakennelma. Ja se on ollut koko aika niin kuin saatanan, tiedätkö, niin kuin rakennelmayritys. Yhdistää kaikki kansakunnat yhteen maailmanjärjestykseen, että jota hän saa sitten eksyttää, jotka palvelee saatanaa. Se oli täällä Baabelissa. Sitten kun Jumala sen sitten romutti, niin sen jälkeen kautta historian sitä on yritetty. Kaikki nämä suuret vallottajakansat, jotka sitten laajensi alueita, ne kaikki pyrki maailman vallotukseen, koska saatana on ollut heidän herransa, isäntänsä, ja he on pyrkinyt tekemään tätä. Ja sitten, koska tämä Nimrod oli oikeasti tämmöinen ensimmäinen vapaamurre, ensimmäisiä niitä, niin senkin aikomus oli sitten saada tällainen kaikki kansat yhteen maailmanjärjestykseen, jota sitten voidaan hallita. Ja kohta me nähdään se, että vapaamurrit pyrkii uuteen maailmanjärjestykseen, missä ne hallitsee koko maailmaa, ja sitten siellä palvotaan sitten Luciferia, eli niin kuin saatanaa. Mutta mä itse ajattelen, että näin on, että Nimrod on ollut tämmöinen ensimmäisiä vapaamurreita sitä perustamassa, koska se sama hanke siellä oli Nimrodin valtakunnassa, kun sitten vapaamurreilla nykyään, eli uusi maailmanjärjestys, missä koko maailma sitten alkaa palvomaan sitten saatanaa. Galen Delitz, Vanhan testamentin kommentaari, Genesis 10.8. Tämä on mielenkiintoinen luen tästä vähän, koska tämä on tosi mielenkiintoinen. Tämä voi avata vähän tätä Raamatun Genesis, eli 1 Mooses 10.8 jaetta. Tämän lisäksi Nimrod mahtavana metsästäjänä perusti mahtavan valtakunnan. Tämän valtakunnan perustaminen osoitetaan verpillä, että se oli seurausta tai tulos hänen voimastaan metsästyksessä, joten metsästys liittyi läheisimmin valtakunnan perustamiseen. Näin ollen, jos ilmaus mahtava metsästäjä liittyy ensisijaisesti metsästykseen kirjaimellisessä merkityksessä, meidän on lisättävä kirjaimelliseen merkitykseen kuvallinen merkitys ihmisten metsästäjästä, ihmisten vangitsija, juonittelemalla ja voimalla. Tämmöinen kuin Herder on sanonut, Nimrodista metsästäjästä tuli tyranni, voimakas ihmisten metsästäjä. Jeesus tekee, tiedätkö, ihmisistä, jotka uskoo häneen, ihmisten kalastajia rakkauden totuudessa. Saatana tekee ihmisten metsästäjiä, jolla synnin petoksella sitten ajetaan tällaiseen synnin pakkovaltaorjuuteen ja sitten saatanan palvontaa lopulta. Nimrodin tavoin mahtava metsästäjä Herraa vastaan, joka on ikuistanut hänen taitoaan metsästää eläimiä, vaan hänen menestyksekästä ihmisten metsästystään, kun hän perusti tyrannialla ja voimalla imperiumin valtakunnan. Ja sitä nyt yritetään tänäkin päivänä. Tässä on linkkejä sitten, mistä nämä on otettu. Sitten on tämmöinen kuin Manly P. Hall, The Lost Keys of Freemasonry, eli tämmöisen vapaamuurareiden kadotetut avaimet, niin sivulla 48 sanotaan näin, että kun vapaamuurari ymmärtää, että avain soturiuuteen on elävän voimanlähteen oikea käyttöönotto, hän on oppinut tuntemaan vapaamuurareiden salat. Luciferin voimavarat ovat hänen käsissään, eli saatanalliset voimat, petoksen voimat, valheen voimat on silloin hänen käsissään valjastettuna. Sitten ekumeenia ja vapaamuurarius. Täällä on tämmöinen kuin Albert Mackey's Revised Encyclopedia Freemasonry.
1966 julkaistu. Jumala on yhdenvertaisesti läsnä hurskaassa hindulaisessa temppelissä, juutalaisten synagogassa, islamin moskeijoissa ja kristittyjen kirkoissa. Toni kun luki tuossa aluksi vähän tästä vapaamurroista, että se on uskonto, perustuu uskontoon ja sinne ei voi ateisti tulla, niin näin se on. Eli pitää uskoa johonkin korkeampaa voimaa, paitsi ei saa uskoa Raamatun Jeesukseen totuuden mukaan. Kaikki muut uskot, uskonnot, uskomukset käy. Ja tämä on ekumeenia, eli ekumeenia on tätä niin kuin valheen voimaa, valheen petosta, eksitystä, jossa kaikki sitten uskonnot sanoo, että he palvelee samaa Jumalaa. Se on sikäli totta, että he palvelee samaa tämän maailman pimeyden Jumalaa, valheellista Jumalaa, eksittäjää, saatanaa, mutta eihän tietysti oikeata Raamatun Jumalaa palvele, vaan niin kuin petoksessa. Ja ihan lyhkäisesti sanon tuohon sitten jatkan tästä, että vapaamuurit on myös peukaloimassa ja viemässä eteenpäin ekumeenia. Että se ei ole vaan mikään katolinen kirkko, joka niin kuin puuhaa sitä, vaan vapaamuurit on siellä mukana voimakkaasti. Ja vapaamuurit on soluttautunut kaikkiin uskontoihin. Ne on mukana siellä sitten ja mukana tässä ekumeeniassa myös. Ja sitten korkeimmilla asteilla oleville vapaamuureille paljastetaan, mitä harppi ja suorakulma oikeasti symbolisoivat vapaamuureille. Harppi on siten hermeettisen luovan jumaluuden symboli ja suorakulma on satoa tuottava maa tai maailmankaikkeus. Mä en ottanut tähän sitä, että mitä se sanotaan muille, että mitä se tarkoittaa se harppi ja suorakulma. Mutta sitten se oikeasti tarkoittaa tätä, koska ne sanoo toista, sitten se tarkoittaa jotakin muuta, koska he pettää ja eksittää, sitten kumminkin sanoo niille mestareille, jotka tulee valaistumista, he sanoo sitten jotakin. Mutta kun me tutkitaan niitä lähteitä, mitä ne on antanut, me pystytään siitä tekemään oikeita johtopäätöksiä kumminkin, että mitä siellä sisällä on. Ja sitten Baphomet, vapaamuurainen Jumala. Ja tämä Baphomet on tämmöinen androkyyni, jossa yhdistyy mies ja nainen ja sitten myös niin kuin vuohi, eli eläin. Ja nyt sanon lyhkäisesti tästä yhden asian, niin sitten mennään eteenpäin tässä, että muinaisessa Babyloniassa uskottiin transsukupuolisuuteen, transsukupuolisiin jumaliin, niin kuin tämä Baphomet. Se tulee suoraan sieltä niin kuin muinaisesta Babyloniasta. Ja nyt sä ymmärrät, että minkä takia sitten tämä transsukupuolisuus on niin mediaseksikästä, jos tällaista nyt sanaa voi käyttää, sitä niin paljon markkinoidaan. Sen takia, koska se oli muinaisen Babylonian maailman syntipetos, eksitys. Sillä eksytettiin ihmisiä, koska tämä Babylonian synnit palaa nyt, niin sen takia myös tämä transsukupuolisuus, jota vapaamuurarit kannattaa ja ajaa. Ja vapaamuurareilla on hallussaan koko maailman media. Sen takia ne pystyy ajamaan median kautta tätä kaikkea, mitä nyt hullu synnin perversio, pahuutta ajetaan, niin vapaamuurit on siellä niin kuin sitten tuomassa näitä asioita niin kuin esille. Mutta mennään tästä eteenpäin. Eli Baphometilla on naisen rinnat, miehen sukupuolielin, joka on kuvattu erektiossa ja sen peniksen ympärille on kietoutunut 2 käärmettä, koska on kyse tästä kosmisen käärmeen, muinaisen Babylonian kosmisen käärmeen opista, käärmevoimasta. Saatana on aina käärmeen kautta pettänyt, eksyttänyt ihmiskuntaa. Me ollaan nähty se paratiisin lankemuksessa, Raamattu kertoo siitä, ja saatana toistaa itseä, että hän tämän käärmevoiman kautta sitten eksyttää ihmisiä. Ja sitten vapaamuurit on kovaa vauhtia luomassa uutta maailmanjärjestystä. Ja sitten tässä myös Baphomet-symboli viestittää omaa sanomaansa. Saatanallisessa uudessa maailmanjärjestyksessä tuhotaan ja sotketaan Jumalan luoma seksuaalisuus. Baphomet kuvataan ihmisen androkyysinä, jossa naisuus ja miehisyys menevät sekaisin keskenään. Tämä on selkeästi näkyvissä nykyään. Transsukupuolisuus, biseksuaalisuus, homoseksuaalisuus, lesbos on saanut voimakkaan jalansijan yhä useamman ihmisen sydämessä. Ja sitten Baphomet viestittää tätä seksuaalisuuden vääristymää siten, että Baphometin päänä on vuohisarvineen, joka symboloi sitä, että saatana eksyttää, sekoittaa ihmisten terveen seksuaalisen identiteetin. Tämä on selkeästi näkyvissä nykyisissä yhteiskunnissa. Ja sitten tässä on kuva, mä en nyt saa tätä kokonaan näkyviin, mutta mennään pala kerrallaan. Tuossa lukee solve guacula latinaa, ja sitten tässä on tämä Baphomet.
Ja sä näet, että tuolla on toi käsimerkki, mikä hänellä on, tämä vapaamuurareiden käsimerkki. Ja sitten tässä lukee Solve ja Goakula lukee tuossa. Jos tämä olisi isompi, sä voit mennä etsimään tämän, niin sä näet, kun sä etit Googlella, tuolla lukee Solve latinaksi tuolla Goakula, ja se on tietty merkitys. Ja tässä on vuohenpää, naisen rinnat, sitten miehen sukupuolielin ja sitten siinä 2 käärmettä ja sitten vielä vuohen niin kuin jalat, eli tämmöinen sekoitus. Mitä tarkoittaa Solve et Goakula? Mä lähdin sitä selvittämään, itse asiassa tänään tutkin sitä ja sain selville latinankielinen ilmaisu Solve et Goakula, mikä on tuossa Baphometissa sitten, niin se on johdettu sanasta solve, joka tarkoittaa hajottamista, erottamista, kun taas Goakula kuvaa prosessia, jossa elementit yhdistetään uudelleen, goakuloidaan uudeksi, korkeammaksi muodoksi. Elikkä tämä transsukupuolisuus ja tämä sitten, missä sekoitetaan miestä ja naista, niin saatana pettää, että ne saa sen miehen ja naisen niin kuin molemmat niin kuin tavallaan ominaisuudet. Ja sitten siinä häivitetään mies tietyllä tavalla nainen ja ne tuodaan sitten yhdeksi uudeksi paketiksi. Ja sitten siitä tulee tämmöinen korkea muoto, missä ihminen sitten saavuttaa tällaista korkeata niin kuin jumaluutta. Ja sen takia Babyloniassa opetettiin sitten transsukupuolista niin kuin jumaluutta, että saatiin ihmiset sitten niin kuin kiinnostumaan, innostumaan ja haluamaan tällaisia transsukupuolisia asioita, kun jumalatkin oli transsukupuolisia. Ja sitten kun tällä Baphometilla oli naisen rinnat ja miehen penis ja vuohen pää, niin tämä vuohen pää tarkoittaa sitä, että saatana hallitsee miestä ja naista. Ja tämä ihminen kävelee eli vaeltaa saatanan hallinnassa täysin silloin, kun se antautuu näille asioille. Ja sitten sanotaan, että tämä Baphometin vallos on itse asiassa Hermeksen kadekuus, eli tämmöinen sauva, muinaisten mysteeriuskontojen sauva, johon on kietoutunut 2 käärmettä. Ja se on tämmöinen muinainen symboli, joka on edustanut hermesyyttä vuosistaan ajan. Kadekuus edustaa esoteerisesti sakrojen aktivointia, selkärauhan tyvestä käpyrauhaseen, käyttäen käärmevoimaan tai astraalivaloa, eli tätä eksytystä, muinaista, saatanallista eksytystä. Ja sitten niillä on, tämä ei ole kovin pitkä, mutta tässä lyhkäisesti tulee vielä asioita. Vapaamuureilla on symbolina kaikkinäkevä silmä, joka on eräs vanhimmista pakanallisista symboleista. Tämän silmän sanotaan olevan Jumalan silmä, joka hallitsee maailmaa. Kaikkinäkevä silmä on myös Egyptin Osiris aurinkojumalan symboli, vertauskuva sekä intialaisen Shiva käärmejumalan symboli ja niin edelleen ja niin edelleen. Todellisuudessa Jumala hallitsee tätä maailmaa, kaikki vallitsee käsin, mutta sitten ne, jotka on synnin vallan alla, niin sitten saatana hallitsee niitä, eksyttää niin kuin pettää. Ja sitten tämä 3. silmä, niin sen uskotaan olevan ovi kaikkeen tietoon ymmärrykseen. Ja idän uskonnossa 7 sakran kautta meditaation avulla 3. silmä avaa tietoa. Ja sillä tavalla. Ja hindulaisuudessa on tätä, kelttiläisillä papittarilla oli tällainen otsassaan, druideilla oli tällaista, ja tätä on vaikka kuinka paljon. Ja sitten J.D. Buck, vapaamuurarikirjailija, on kirjoittanut, että kaikki näkevä silmä, joka on jokaisella suurmestarilla, on Sivan silmä, hindulainen jumaluus, joka on aktiivisena suurmestarissa värähdellen hänen aivoissaan yhdistää valon ja äänen. Ja sitten J.D. Buck on sanonut, että vapaamuurous on universaalinen, eli ekumeeninen uskonto vain siksi ja niin kauan, kun se hyväksyy kaikki uskonnot, paitsi ei tietenkään Raamatun Jeesusta uskoa totuuteen. Ja sitten henkioppaat ja vapaamuurarit, ja Tonihan puhui tästä aika paljon ihan asiaa. Vapaamuurari Manny B. Hall on kirjoittanut, todellinen mestarimuurari keskustelee näkymättömien voimien kanssa, eli henkioppaiden kanssa, eli todellisuudessa riivaihenkien kanssa, jotka antaa heille tietoa, pettää, valehtelee. Hän on veljeskuntansa henkisten hierarkioiden henkien edustaja. Hän pyrkii arvolliseksi pääsemään verhontaa ja liittymään siihen, eli henkien joukkoon, joka on vastuullinen ihmisten kasvusta. Vasta sitten todellinen vapaamuurari on syntynyt. Eli ne alemmat asteet, kun ne kaverit on siellä, ne ei tajua, missä ne on mukana. Sitten jos ne pääsee näin pitkälle, niin sitten vasta ne alkaa sitten palvomaan todellisesti saatanaa ja on täysin niin kuin sekaisin. Ja sitten tulee tätä yhtä uutta maailmanjärjestystä.
Albert Pike, Mollars and Dogma. Me tulemme perustamaan maailman tasapainon, olemaan maailmanjohtajien hallitsijoita. Eli todellisuudessa, kun sä näet näitä sitten Biden ja Trumpia ja tällaisia kavereita, niin ne on tämmöisiä marionettinukkeja. Heidän takanaan on todelliset niin kuin vaikuttajat, jotka sitten vaikuttaa ja vie sitä pahan valtakuntaa eteenpäin, pyrkien viemään kohti uutta maailmanjärjestystä. Ja sitten kirjallinen vapaamuurari vaikuttaja Manly P. Hall, Lectures on Ancient Philosophy, sanoo näin, että eli muinaisesta filosofista sanoo näin, että olemme lähestymässä jalompaa aikakautta, jolloin kansakuntia ei enää ole, uusi maailmanjärjestys, jolloin koko maailma on yhden järjestyksen, yhden hallituksen, yhden hallinnollisen järjestön alaisuudessa, eli uuden maailmanjärjestyksen alaisuudessa hallinnassa. Siihen ne pyrkii vapaamuurarit. Eli tämä koko uuden maailmanjärjestyksen hanke on vapaamuurien pyrkimystä. Osa ihmisistä, jotka ajaa uutta maailmanjärjestystä, ei ole sisällä tässä vapaamuurin tässä 33 asteen saatanallisessa petoksessa, mutta ne silti on petetty sen kautta, vaikka ne ei ole sisällä siinä, että he ajaa tätä uutta maailmanjärjestystä, he on mukana niin kuin valheen petoksessa. Moni suomalainenkin politiikko. Sitten tutkija Paul A. Visser on perehtynyt vapaamuureen oppeihin, tutkien lukien vapaamuureen kaikki kuukausilehti New Age-numerot vuosilta 1921-1981, ja hän teki tutkimuksestaan seuraavanlaisen johtopäätöksen. On ilmeistä, että kansainvälinen vapaamuuraus on historiansa ajan ollut organisoitu edistämään maailmanlaajuista gapalistista gnostisismia, kaivamaan maata kristinuskon alta ja mikäli mahdollista tuhoamaan sen sekä tartuttamaan hallinnon keskeiset rakenteet vapaamuuraisella ajattelulla. Ja nyt kun tuossa puhutaan gnostisismista ja sitten kappalismista, niin kaikki tällaiset uskonnot on sitten eksytetty ja petetty ja on impattu sisään sinne tätä vapaamuurarit valhevoimaa, juutalaiseen kappalismiin, tällaiseen gnostilaisuuteen, erilaisiin niin kuin uskontoihin, ne kaikki on sitä, ajaa sitä samaa niin kuin asiaa. Ja sitten katsotaan tätä. Tosissaan nyt ei enää kestä pitkä. Albert Pike, eli 33, niin sanottu mestarimuurari, sanoo, palvamme Jumalaa. Ja sitten se sanoo, että vapaamuurarien uskonnossa tulee säilyttää lusiveranismin sen opin puhtaus. Ja sitten se sanoo, että Lucifer on Jumala. Ja valitettavasti Adonai on myös Jumala. Ja Adonaihan on sitten Raamatussa vanhan testamentin yksi Raamatun Jumalan nimistä. Adonai. Eli ne sanoo, että Lucifer on Jumala ja valitettavasti Adonai on myös Jumala. Ja sitten he sanoo, että Albert Pike, että oppi saatanasta on harhaoppia. Eli todellisuudessa se palvoo saatanaa, palvelee saatanaa. Ja saatana haluaa sanoa näille, että ei muu ole olemassakaan. Että kun sä palvot Luciferia, niin että sä saatanaa palvoit, että saatana ei ole olemassakaan. Eli todella iso paha harha. Mutta todellisuudessa se oikeasti palvelee saatanaa ja palvoo saatanaa. Totinen ja puhdas filosofinen uskonto on usko Luciferiin, eli todellisuudessa saatanaa, riivaaja henki. Sitten sanotaan, Lucifer on valon Jumala ja hyvä Jumala, joka taistelee ihmisyyden puolesta Adonaita vastaan, eli Raamatun Jumalaa vastaan, joka on pimeyden ja pahuuden Jumala. Ja sen takia sitten, kun ne antautuu tälle valhevoimalle 33 asteessa, niin sen takia niistä tulee tosi voimakkaita Raamatun vastustajia kaikella tavalla, koska se henkivalta eksyttää heitä, että Lucifer, eli saatana on valon Jumala ja hyvä Jumala, ja se taistelee ihmisyyden puolesta sitten Adonaita Raamatun Jumalaa vastaan. Ja sen takia pitää Raamatun Jeesusta ja totuutta vastaan niin kuin hyökätä. Ja tämä on äänitetty sitten tämmöinen äänite. Tuossa on sitten tuosta niin kuin tietoa. Sitten tulee viimeiset kommentit tähän, niin sitten Toni avaa tämän sitten kommenteille. Eli aluksi me nähdään tässä, että paratiisissa saatana vääristi Jumalan sanan, valehteli. Ja sitten kun valhe uskottiin, niin paratiisissa eksytys, silmät avautuu valheen kautta. Tulee valhe, avautuminen, valaistuminen. Paratiisin eksytys, ymmärrys tulee valheen kautta, tulee valheellinen valaistumisen ymmärrys. Ja sitten käärmeen hahmossa eksytetään, käärme eksyttää.
Ja sen takia vapaamuureissa ja monissa muissa uskonnoissa palvotaan käärmettä, käärmevoimaa, koska se käärme, saatana eksyttää käärmeen kautta alusta loppuun saakka. Paratiisin eksytys valheen kautta ihminen tulee kuin jumalaksi. Ja niin kuin vapaamuurassakin, sit kun saat 33 asteen vapaamuurre, niin ne valehtelee, että sä oot tullut jumalaksi. Sä oot saanut salaisuudet voimat, että susta on tullut Jumala. Se on se paratiisin valhe. Babylonissa saatana yhdisti ihmiset yhdessä palvomaan häntä. Ja sitten lopuksi, mitä tulee käymään tässä lopuksi, päivien lopulla tulee antikristillinen uusi maailmanjärjestys. Uusi maailmanjärjestys yhdistää ihmiset yhdeksi palvomaan pahaa saatanaa. Se, mikä Babyloniassa sitten romutettiin, hajotettiin, se yksi maailmanjärjestys, se palaa takaisin sitten tässä lopunajassa. Paha antikristus julistautuu Jumalaksi sitten. Jeesuksen opetuslasten ja juutalaisten vaino alkaa sitten, kun ne asiat alkaa tapahtumaan. Pyrkimys tuhota lopulta koko ihmiskunta iankaikkisesti, eli eksyttää ihmisen sielu sitten iankaikkiseen kadotukseen. Ja sitten viimeinen kohta tästä. Herran Jeesuksen toinen tulemus. Antikristus kohtaa loppunsa, alkaa 1000 vuoden rauhan kuningaskunta Herran Jeesuksen johdolla. Elikkä sitten on tämä Vapaamurrit-sivu, tai mun kirjoitus tuolla, niin tästä on aika paljon tästä. Niin lyhkäisesti sanon vielä tähän lopuksi. Elikkä tätä pahuuden suunnitelmaa ei kukaan muu voi voittaa kuin Jeesus. Mekään ei voiteta sitä uskovina. Me voidaan kertoa siitä, että se on petossoinen eksytys, mutta se tulee voimaan, se alkaa vaikuttaa maan päällä. Se saa tietyn hetken, pienen hetken vaikuttaa. Ja sitten Jeesus tulemuksessa saa tuhoa tämän vapaamurreidenkin rakentaman täydellisen pahuuden valtakunnan uuden maailmanjärjestyksen. Jeesus voittaa sen, kukaan muu ei. Ja meidän tulee niin kuin kertoa siitä. Ja ihan lyhkäisesti sanon, niin Toni voi avata sitten tämän keskustelulle, että mun mielestä tämä vapaamurret, kun päässään sitä tälleen vähän syvemmin näkemään, niin se avaa meille vähän perspektiiviä tähän, mitä poliittisesti nyt tehdään, mitä nämä globalistit pyrkii tekemään. Ne on vapaamurreita. Ne pyrkii sitä samaa, mitä Nimrod pyrki tekemään, tätä saamaan ihmiskunta palvomaan Luciferia saatanaa ja menemään uuteen maailmanjärjestykseen, mutta tämä oli tässä tämä mun puheosuus.